Morjista, morjista. Tervetuloa taas seuraamaan uutta videota. Oho, nyt lähdetään Ruotsiin. Mennään hakemaan asuntoauto. Tuli vähän extempore reissu eilen. Tuli viesti, että lähdetkö hakemaan. Mutta no, joo, lähden. Eikä siinä sitten. Nyt lyödään kamat autoa ja lähettää. Kaveri lähtee mukaan ja ajaa toisen auton pois sieltä. Toinen ajaa toisen auton. Nyt ajellaan Mersulla Jyväskylään ja napataan sieltä toinen auto ja lähettää. No niin, nyt ollaan Jyväskylässä. Ei hymytti tää naamaa kyllä. On se kyllä ehkä vähän palannut. Ei voi minkään, ei voi minkään. Se on turha itkeä ennen. Mersu jää nyt sit siihen. Hei hei. Nähään ehkä illalla tai huomenna. Siellä meni Civicki ohi. Kaveri siis on tulossa tolla, mutta paini näköjään vähän se ohi. Ja siinä on Skoda, millä lähetään. Mä nostelin tavaroita tonne peräkonttiin jo. Ja semmonen. Mun täytyy varmaan soittaa tolle Tomille, että mihinkä se oikein meni. Päästiin tähän Hirvaskankaan ABClle. Tankataan tässä ja kaveri käy oikein savukkeita tossa ja matka jatkuu. Kyllä täytyy sanoa. Kyllä tälleen Mersun jälkeen niin ei oo välttämättä mikään ihan hirveä tykki tämmönen 1.6 diiseli Oktaavia, mutta kyllähän tällä nyt ajelee ja ei siinä oikeastaan mitään, mutta se ei herää vaan ihan yhtä hyvin alhaalta kuin tuommoinen 3-litrainen diisseli. Mut mikäs siinä? Mut ei pidä paljon kyllä polttoainettakaan. Peukkupaarista kahvi. Pulkkila ABC kohdalla ollaan tällä hetkellä ja matka jatkuu evästä. No niin, nyt on käyty Nuuskakaidassa ja mennään tuohon Candy Worldiin sitten seuraavaksi. Meillä on pieni ongelma, asuntoauto on maksettu kyllä, mutta jostain syystä se ei näy vielä myyjän tilillä, niin täytyy katsoa, että täytyykö tänne nyt sitten jäädä yöksi. Jos sitä yhteen suklaalevyn tuossa illalla.
perkele namii. Siis nyt on karkkikaupan kärryllä koko ajan. Jumalauta, että on pitkä. Nyt on evästä käyty hakemassa limpparia ja kaiken näköistä tuolta kaupoista. Ja tilanne on tosiaan nyt se, että rahaa ei ole. Rahaa ei näy vielä myyjän tilillä, niin voi olla, että täytyy jäädä sitten Jokmokkiin yöksi. Mutta mennään nyt lähemmäs ja katsotaan tilannetta sitten tarkemmin. Saattu tulla paripäiväinen reissu. Eikäs siinä. Onhan meillä laatus koota. Käytiin tuossa tommosessa armeijan poistetun tavaran myymälässä. Se on kyllä ihan hauskan näköinen, siinä on kaikkea tuosta puutaideteosta pihassa ja kaiken näköistä jännää myynnissä. Jos oletan, että toi 6000 tarkoittaa hintaa, niin siitä saatais makia saappi. Siellä on intiaanipäällikkö seisova istuva härkä. Käytin kun itellä jääs vääntämät. Eiks toi mennäs asunto just hävi? Joo. Viiän tuu. Sillä on Mari. Ton vois ottaa vielä sit. Tää on lutoi kun sata. Sukellusveneitten. Onks tää niinku joku... Mikä tää? Niin en mä tiedä mitä tämmösellä pihassa tekis, mutta on sata nyt hieno. Kännipäässä pyöritellä vähän tapurin tätä ruoria. Tuohon on joku baari ja istuskelis siinä vittulis naapurilla. Auto-updatea sen vertaa, että saadaan asuntoauto sieltä, että ei tarvi odotella huomiseen. Pankista sanovat sille myyjälle, että kyllä sieltä on rahaa. Jokmokkia kohtiin ja sieltä sitten alkaa ja mennään takaisin. Pysähdyttiin tähän kuseelle ja tuossa ei toimi tupakan sytytin tuossa autossa ja ettei saa ladattua puhelinta. Onneksi tuli otettua virtapankki ja drone-akkua mukaan. Ja tässä just sattumalta sattuu olemaan hirvenjalka täällä tien varressa. En tiedä. No siellä on vittu toinen hirvenjalka. Tuolla. Missä loppuraato on? Ja se on tosi jalat levällään. Joo, no, kaikkea sitä löytää. Voi kun se onkin pieni. Siinähän se on. Käänny oikealle. No niin, nyt rupeaa tilanne olemaan se, että auto on saatu ja maksettu ja koja ajettu ja katsottu läpi. Ja matka takaisinpäin voi tietenkin sitten alkaa. Tankattiin tossa ja maaliste oli kallista dieseliä. Ainakin se tuntui sille. Ja nyt sitten oli semmonen pikkusta vajaa 800 kilometriä edessä
edestä ja tota, no, tää vähän vaatii totuttelua. Jotenkin, no, se on jotenkin hassu, kun tää niinku kyljet on ihan suorat alaspäin. Tuntuu jotenkin hirveän paljon leveämmälle kuin onkaan. Nätti ilmakin nytte ja aika vähän ajettu, 83,000 on mittarissa. 2004, voidaan katsoa vähän tarkemmin tätä autoa tossa, kun saadaan vähän matkaa tehtyä. Mutta joo. Tämmönen paketti tuli näköjään haettua. Onneksi ei väsytä juurikaan. Lähettiin kuitenkin aika aikaisin tuossa aamulla, mutta. Kyllä vetämme tästä. Mutta ei muuta kuin on the road again. Semmonen meleopeli, hymmeri Fiatin alustalla ja 2.8 dieselillä. Piti pysähtyä vähän tota, laskee vesiä ja sitten tota, voisi laittaa puhelinta latautua ja muuta. Sen verran tuota, niin keinu tuo auto, että ei viitti tuota, ajaessa ihan hirveesti lähteä säätämään. Noin voi. Oma se. Tulee vähän semmonen amerikkalainen jäätelöauto, UPS. Mikä se on, FedEx-auto mieleen. No etu, tai tää edestä sivusta varsinkin, on aika kyllä sen näköinen. Voi voi! Aika harvoin näkee enää kulfiasemia. Seiska. Pikainen evästauko suoritettu, mikä se naava ei näkö ollenkaan. No katsotaan tuonne ulos sitten. Pikainen evästauko tosiaan suoritettu ja matka jatkuu. Vielä olisi semmonen 500 kilometriä ajettavaan. Kylläpä tämä tästä. Ihan hyvää teki syödä vähän jotain ja käydä vähän kävelemässä. On aika paljon saanut istua tänne autossa. Mutta mikäs tässä, mukavaahan tämä on. Nyt ollaan tupoksen AP:llä, kävi hakee purkkaa ja vessassa ja miininki takaisinpäin jatkuu. Kello on tällä hetkellä 1.19 ja eiköhän myö tästä vielä kotio tempasta. Jatkettahan matkaa. Täällä on niin pimeetä, että ei pahemmin pärstä näy. Se voi olla kyllä ihan hyväkin asia. Oh. Jotenkin tuntuu, että joka puolella Suomea on halvempaa polttoainetta kuin Keski-Suomessa. No, pääs kyllä nyt tuntuu muutenkin vähän vihaava autoilijoita. Muuten ihan hyvä auto, mutta penkki on pöppärisettä ja renkaat laahaa maata. Penkki on kyllä oikeesti vähän huono. Tai no, rupee olemaan kyllä kilsojakin jo tälle päivään sen verran, että ei tee
Pakko olla perisen hellänä muutenkin. Rohtin reissusta. Viitasaarelle asti selvittyy ja kello on tällä hetkellä 4.25. Me lähdettiin joskus viiemmaissa. Mä lähdin kotoa joskus puoli viiemmaissa. Niin periaatteessa nyt on 24 tuntia oltu reissussa. Ja silleen. Ei siinä ihan hyvä auto ajaa ja tuolleen. Vähän se ottaa tuuleen ja tuolleen, mutta ei nyt hirveän pahasti. Penkki on ehkä semmonen, että ei näillä päiväistumistunneilla ei oikein enää oo niin hirveä. Kyllä se aina kun käy vähän jalottelemassa, niin tunni ajaa sitten sen jälkeen ihan ok. Mutta muut. Ei me enää oikein, ei me enää jaksa istua ennen. Ei jos pahasti ennen. Oho. Teikä meillä menne. Menne. Ai voi. Oi Skoda. Sehän ruppee päivä jo paistamaan. Nyt ollaan Hirvaskankaan ohi tultu ja ihan kohta ollaan kohteessa. Kyllä nyt on istuttu kyllä autossa tälle päivään. Tässä kun me vielä pyyhkäsen kotiin on, niin tulee semmonen 1600 kilometriä vähän reipas auto on luen tälleen vähän reilu vuorokauteen. No niin, nyt on muutama tunti unta takana ja ruppee ehkä juttu taas kulkemaan. Rupes olemaan vähän seis illalla, niin ei oikein juttu kulkenut. Ja sinne paluumatkalla sitten ihan hirveästi tullut kuvattua, kun kaikki on vaan pimeetä. Ei kamerassa näytä niin hirveästi ihmeelliseltä. Niin. Mutta oli kyllä ihan mukava reissu. Jos näitä saattaa tulla lisää, niin jos haluatte videoita, niin näistä heittäkää vaikka peukkua tai kommenttia. Ja metsi lähtee tästä hakemaan kamoa hoidosta ja me palataan sitten seuraavilla videoilla. Ei mitään, heitä videoida peukkuja, tilaa kanava ja silleen tälleen palata. Kiitos, moi!